Morjesta! Täällä mä ajetaan Richardin kanssa Ovipahva Väyryseen. Käydään kattoo mitä ollaan saatu aikaiseksi. Elikkäs tänne tulee nyt 10-tuumainen ja 2 8-tuumasta, eli 10 tuuma midi ja sitten 2 8 keskiääntä per ovi. Täällähän te näkyykin, että minkälaisia. Ja tulee ainakin alkuun tämmöset Ground Zero, aika järeet tämmöset mid-passot, 400 wattia, ja täällä on Soundcooperin näitä keskiääniä sitten. Ei se nyt tää enempää näköjään luekaan, mutta eiköhän noista netistä jotain speksejä löydy. Tosiaan eka me tehtiin ihan vaan tämmönen sapluuna, tämmönen raakavedos. Sitten me tehtiin tänne vähän tämmönen parempi versio siitä. Tuommoinen väännettiin sitten siihen ja se tuli vaan ihan tommosilla puupalikoilla tohon oikeeseen korkeuteen. Ja tähän viimeisenä tuli tämmönen kangas päälle. Tai huopa, mikä nyt olikaan, niin se tuonne hartsattiin, niin saatiin vähän jotain muotoa tehtyä. Ja tämmöset niistä nyt tulee sitten. Tähän pitää tehdä vielä vähän pohjatöitä ja varmaan tuommoinen huopa tulee päälle. Niin eiköhän tämä tästä. Että päästään vielä soittelemaan tämän vuoden viimeiseen tapahtumaan Low and Loudille. Niin täällä herrallahan on täällä tämmönen, käymme vähän katsomassa, tämmönen väyrysmersu löytyy. Ja täällä on Soundcooperin oliko näin nyt 312 siellä? Eli 300 sarjaa, eli 3 tuuman puhekeloilla. Tämmönen lähestulkoon konttisetti. Vähän huonosti näkyy, mutta siellä on 8 tuuman putki aeroportti taakse ampuvana. Mutta joo, me jatketaan näiden värkkäistä vielä vähän aikaa. Eiköhän tämä tästä. Hyvä tehdä keskellä yötä. Morjens.